Moi! Tänään meillä on osakepulssissa Nordea ja osakehan sai aika voimakastakin laskupainetta tuossa Ukrainan kriisin kärjistyessä, mutta sen jälkeen kurssi alkoi nopeasti elpymään ja pankki on kyllä siinä mielessä mun mielestä varsin mielenkiintoisessa tilanteessa, että tosiaan kurssi on tullut alaspäin, mutta tämän kriisin vaikutukset pitäisi jäädä kaiken kaikkiaan kohtuullisen vähäisiksi. Eli omasta mielestäni se suurin vaikutus Nordeaan tulee heijastumaan nimenomaan pääomamarkkinoiden kautta, heikentyvinä järjestelypalkkioina, heikentyvinä varainhoitopalkkioina ja käyvän arvon muutoksissa. Nämä on kohtuullisen lieviä ja täysin hallittavia asioita. Luottotappioita saattaa totta kai myöskin syntyä hieman enemmän kuin aikaisemmin on arvioitu, mutta tässä kohtaa on hyvä muistaa, että Nordealla on erittäin mittava ennaltaehkäisevästi tehty luottotappiopuskuri, joka varattiin sinne jo heti koronakriisin alussa. Eli paljon on jo valmiiksi kyllä otettu tappioita sisään niin sanotusti ennaltaehkäisevästi. Nordeassahan irtoaa osinko sitten 25. päivä maaliskuuta ja osinkotuotto nykykurssilla on yli 7% tasolla ja osakkeessa on hyvä myöskin muistaa nyt se, että noi tämän hetken liikkeet, mitä tuolla nähdään markkinoilla, niin niissähän ei ole mukana omien osakkeiden ostoja, sillä se edellinen ohjelma juuri jonkin aika sitten tuossa päättyi. Mutta Nordeallehan on jo 1 miljardin euron ohjelmaan saatu lupa EKP:ltä ja pitäisi hyvin todennäköisenä, että lähiviikkoina tämä uusi osto-ohjelma käynnistyy ja antaa sitten omalta osaltaan sinne tukea osakkeen ostolaidalle. Mielenkiintoinen tilanne kaiken kaikkiaan.